Oikein hyvää huomenta, ritarin matkalais. Se on kuulkaas sellainen homma tässä, että meikäläinen on poikan kanssa muuttanut tämmöiseen uuteen asuntoon. Täällä on tosi kirkasta ja kaunista. Tää on tosi nätti tää talo. Meikäläisen kanavalle alkaa uusi sarja nimeltä Ritarin elämää. Ja mitä se pitää sisällään on Ritarin elämä. Okei, minä menen nurkkaan. En suosittele kävelemään Kambodžassa avojalan. Toi tossa. Arvatkaa mikä se on. Se on mato. Meikä toi pikku tuliaisen tuolta Kambodžasta siis. Mulla kasvaa kirjaimellisesti mato jalassa tällä hetkellä. Arvatkaa onko mukavaa? No on. Onneksi noihin pikkupaholaisiin on erittäin hyvä lääke keksitty. Semmonen kuin Vertoksi. Tarttee yksi pilleri nappasta ja se mato kuolee. Ne tulee siis ihan avojaloin, jos hiekalla kävelet. Ei tarvitse olla haavaa eikä mitään, ne vaan menee sieltä ihosolmukasta suoraan sun sisälle, kasvattaa sinne munan ja sieltä siis te alkaa surniussa loisena kasvamaan. Semi vitun jäinen puhua kameralle pitkästä aikaa, pakko sanoa kyllä, että on tää vitun outoa. No, minä kuvittelen, että se on Pertti siellä. Ei, no mitä se Pertti? Mitä humppi tietää? Lähteekö penaa puulille? Käydäänkö nostaa rautaa? On pikku horikkakuuri tässä menossa, niin kato tuolla. Kyllä nousi. Horikka toimii. Testosteroni tuntuu päässä. Tuntuu ihan, että olisi äänikin vähän madaltunut. Ja kun olisi pallit tippunut. Perkelee, helvetin hyviä makkaroita. Onko täällä makkaraa kellä? Eikö ole makkaraa? Ei se mitään, mä juon kahvin. Homoja kaikki. Eilen minä otin matopillerin. Sitten minä otin matopillerin. Uhtasi sen alasin oluella, jotta ne madot saa viimeisen kännin jee. Oi, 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 oi. Onko teillä ollut ikävämmäkön mersua? No mulla ainakin on ollut. Kattakaa miten kaukana meidän tästä mestasta on hieronta. Olipa hyvä hieronta. Tuosta kävin tuommoisen tunnin sessio ottamassa. Ei se ollut kuin 60 ja kuulu kaikki otsalohko hieronta ja sitten se tunki pikkurillin meikän perään. Ihan semmonen hyvä joo. Tosissaan nuo ekat 2 viikkoa takaisin tässä Australiassa kun on ollut, niin oli ihan ne semirankkoja, joutunut takaisin sopeutumaan semi pahasti, mutta kyllä mäkä tykkään töistä aivan älyttömästi tykkään töitten teosta. Siis, kun eihän työt ei ikinä tekemällä lopu, ja sitten kun vielä on niin työukko, niin ai vitsit se on mukava tunne. Olla vaan töitä tekemässä, hakata nauloja seinään, putsata persettä ja kaiken näköistä pikku kivaa, se on se mukavaa, jette. Ja rahaa tulee. That's a 10. Helvetin kauan käy herättämässä. Otto! Herätys! Herätys! Äiti, onko pakko herätä? On pakko. Juoko kalia? Joo! No niin, herätä. Mä lähdin rakoilemaan hetken puhelin. Joo. Mä tuon sulle kalia. Älä tuo. En tuokka. Hyvää huomenta, Otto. Aupala suoraan sänky. Ois sulla ollut kahviakin, mutta minä ajattelin, että... Mä tumpi jäässä. Joo. Minähän itelle. Good morning. Mitä vittua? Nämä kaljat on ihan jäässä. Niin no, mä sanoin jo. Hyvä, että sä kuuntelit mua. Se on se ihan liian kuumalla se, eiku kylmällä se jääkaappi. Niin no jos. Onko jääkaappi? On. Otto! Kyllä.
runkkari. Tässä on lähes runkkari. Otto, mitä me tehdään tänään? En tiedä, aika sepö tälleen. Mun pitäisi olla yhteensä sängyssä. On muuten hyvä sänky. Onko? On. Sekopää. Mä rannin, että se ei koljaakaan tänne. Onko meillä Otto mukavaa? Meillä on oikein mukavaa. Tuli muuten uuteen kämppään, niin tää on mukava herätys, kun heti tulee tänne viereen tullaan. Kaljan kanssa toi kaljankin aamupalas. Jopa mulle tonne. Minä juonut tänään 3 kuppia kahvia jo. Siitäkö toi johtuu? Niin. Hei, nyt me aletaan harrastaa poikien juttuja. Joo. Otto! Tuutko punelle? Homo. Joo, no en mä nyt ihan heti menis tonne uimaan kyllä. Ei tää oikein puhasta vettä oo kyllä. Hyvä slaimin saa päälle aina. Jos Otto ei tuu punelle, niin kyllä mä menen punelle sitten. $5 tunnista. Otat siitä, että nojat pöytään ja olet perseeseen. Ihan ok. Joo, ei huono liksa. Mä ehkä pyytäisin vähän enemmän siitä pelkkymenetsyydestä, mutta... Vaatimattomuus kaunistaa. Tervetuloa Oton ja Illun keittiin! Mikko kaataa muna! Ei, helvet. Muna levis käsillä. Vähän niinku joka aamu. Onks sulla ikinä muna lähtenyt käsillä? Ei. Sä avaat suola ja pippuri. Hää? Mulla riittää nyt. Ai tuossahan noita. Hei, tuu meistä. Oi, ekstra hot. Kattokaa nyt tätä saadaan. Poika sotkee. Se sotkee. Joo. Ei moni poika tällä tavalla heittele munia. Laaterullaa. Otto ottaa juuston laittaa sen leivän päälle. Meidän on italialaista parmesaania tässä leivän päällä. Tuo on muuten helvetin halpaa juusto. Ja sitten kinkkuna meillä on Afuorin Cuvier Grog. Eli ranskalainen tommonen aurinkokuivattu kinkku, vapaalla tilalla kasvanutta kinkkua. Onko se tässä? Joo, se on siellä paketissa vielä. Se saattaa elää vielä. Tää kinkku. Ei elää enää. Ei se kuva. Anna mennä vaan. Silmä auki. Muuten vaan. Ai on vai. Ei se kuva. Hullu jätkä. Ja nyt mennään. Otitko aina vitun uimahoutu? Otin. Tämä on nyt. Ajetaan Oton kanssa. Väärä suunta. Vasen. Hyvä. Joo. Onko sulla musiikkia tänne tässä? On. Onko? Hyvä. Mä otin speakerin mukaan. Sano sitten, että tuolla voi laittaa tuolla musa sun kännelän kautta. Tuo on muuten hyvä. Mä en nauttia oluesta ja musiikista. Eikö he? Ja seurasta. Nimenomaan. Seurasta varsinkin. Tai se Illu voi nauttia seurasta. Niin. Mutta ollaan jo paljon nautittu. Ei. Vittu mikä sika. Oho.
Itse kyllä vähän sikaili. Leikkaat sen äänen siitä vaan mun kohdalle. Hyvät naiset ja herrat, tulimme juuri Kurtin universitylle, joka on maailman isoin universum. Maailman suurin frisbeegolfikeskus universiti. Täällä on oppilaita, täällä on joku 500 000 suurin piirtein. Ihan pikkusen lähti laukalle. Kun huomaatte, niin täällä on lääniä, missä heittää ja... Älä ei. Mäkin oon tehnyt takaperin volttia viimeisen 2 vuotta, mutta kattokahan tätä. Bruce Lee. Or Illus Lee. Kyllä se aika hyvin meni loppuun. Jos siitä lähdetään, niin ei moni poika tota. Pitääks mun kokeilla seuraavaksi? No niin, nyt on oton puhua. Anna mennä. Me lähdetään. Oho, ukemi! Joo. Näinkö se takaperin voltti? Vähän niinku ois muuttunut niinku näkymättömäksi hetkeksi. Takaperin voltti saattaa olla niin nopea, ettei kerennyt näkee. Se kamera ei ehkä saa tallentua. Pitää varmaan vähän hitaa. Ei tallentunut tähän. Paska kamera, perkele. Sä kuva. Suva. Mulla on kiekko tuo. Onks toi joku suomalainen? Ei saatahan sit tulee. Tätähän miinus. Oi! Tuo lasketaan jos osuu. Aha. Joo. Mäkin osuin. Laskettiin se mullakin sitten? Mulla ei lasketa. Ei sulla ei lasketa. Tuli ihan tänä mehilleen sieltä. Tuo vittu tappanut mehiläisiä! Kattokaa! Mehiläisen tappaja drone. Onko se sairas? Sen takia ne suuttu niin paljon, kun listin muutama ampias. Pistetään ampiaisen tappaja piiloon, ettei ettei meikällekään huonosti. Tuo ei ole kyllä hyvä. Tuolla on muuten joku. Herra jestis, mä lähden himaan. Jumalauta, täällä on kori. Ei se auta tällä korolla. Ai tuolla, joo. Hei, anna mä kiipeen. Mäkä heittää pullon. Me eestä. Varo. Varo sitten. Tuo joo. Oksaista vähän, vai itun vaikea kuita? Ei läpä nyt. On muuten nyt on. Ei täällä saa. Ootko varma? Oo. Hei, mäkä tahtoo kiinni. Tartsen oli äsken puussa ja nyt menee Jane. Kato, ei se paljon vaati. Ei. Kyllä se on ihan kova jätkä. Chain onnistu. Wow! Anna mennä. Käärmeiden ja tappajasammakoiden ja kaikkien sekaan. Oliko se hyvä kiekko? Oh. Ja mua ei kiinnosta, jos tulee matoja lisää. Hyi helvet. Kai täällä jotakin vitun käärme. Täällä on aika vitun varovainen kyllä. Katoppa tuot. Ei mulla ei oo mitään hajua missä ne muut. Tuolla on yks.
Niin on. Tääkin joku uusi. On. Onpa hyvää. Meikän kiekkoja kai. Tiputin. Tuo EDX on meikäläisen, kun mä sen näin. Eläpä kehti. Lähtekö jätkä kiekko metälle? Vähän katkella sitä enemmänkin, niin on samalla ottaa. Jep. Se on kyllä vittu kuumottavaa täällä paskassa ollut. Tässä on meikäläinen yhden pisteen joholla ja 200 jäljellä ja kalja panoksena. Ja sovelletut säännöt illun suuntaan. En mä nyt tosta tiedä. Mikä on fiilis? Heitetään nyt ensin. Aika pussiin vastaus. Okei, okay, joo. Se on vitu hyvä. Se on muuten holaa. Ei oo, se on vitu vajaa, mutta... Holaa. Hyvä se on. Ei ollut kyllä kaukana. Kyllä se alkaa kalja maistua suussa ja johtuu varmaan siitä, että otin justiin hörpy, mutta toisaalta niin. Oi, nyt lähti kyllä vähän. Ei se, oho. Vittu mikä joulu. Pyörähti kyllä vähän kivasti. Vittu mikä joulu. Mitä vittua? Jatken kiekko ihan meikän vieressä. Ja heitto oli ihan susi paskaa. Joo. Katotaan. Joo, Otto tosissaan tasoitti tuossa viimeisellä väylällä, eikö toisiksi viimeisellä väylällä. Nyt on viimeinen väylä ratkaisevaa väylä. Mietitään rolleria. Jätkä tietää tällä hetkellä, että meikä voittaa tämän kisan. Ei, kyllä mä heitän vaan. Anna mennä. Oho, oho! Aika paska heitto. Heitä sää. Katotaan. Ai paska! Jos meikä saa pussiin nyt, niin meikä voittaa. Ei oo muuten, ei oo muuten mikään mahot! Kuka vittu tällä huutaa? Niin. Se olis tasuri nyt. Ollaanko me tyytyväisiä siihen? Ollaan sitten. Kai me ollaan. Anna mä heitän. Tää uimaa. Täällä on haita. Täällä on haita. Täällä on haikaloja ja kaikki. Ei oo mikään lasten leikkipaikka, vaan kerran. No se on uimasta leikin. En oo käynyt. Niin pelkästään syömässä mussikoita. Tää Rantan ei näytä se, että se pääsee uimaan, mutta... Kyllä sitä pääsee. Niinku sekstiviesti. Herranjestas. Otto pääsee, pane! Kato, pano on ilma. Meillä on ihan hymy pyllyssä. Onko se pääsee, pano? Pääsee pyllyreikä. Pyllyreikä. 18-vuotias jamaikalainen poika. Herra. Kyllähän nyt suomipojat lähtee uimaan. Täällä nämä Australian. Nämä on ihan pallivahasta tehty kaikki. Ne on silleen, että ei saatana, täällä on kylmä. Meillä ei oo kylmä. Sulla jäi vielä vähän. Alkoholin väärinkäyttö. Näittekö? Toi on kyllä, mä soin kyllä itteenikin vastaan nyt. Ei helvetti, mikä jäi. Me ei puhuta. Mä menen peukulaan, en varmaan istu sinun kyytiin. Saatana. Nyt mennään uimaan, rakas. Ok, no mennään vaan, joo, sovittu. Jee! On tuo Otto kyllä sairas. Ei imitä viime viikolla, mun snapissa aika hyvin sitä Jack Sparrowta. Pissi. Pääkusen tähän. On kyllä vapaa olo. Otto on pussi. Otto on pimppi. Mitä se vastaa tyhmää? Yyy, kun joku koskettelee jalkaa. Älkää kasvit koskettelko. On vähän filipu. Eikä sano, että se ei oo kylmää. Ei tää oo. Pitäähän se pääkin kastaa tota niin. Kyllä mä nyt uimassa oikein. Katos tää. Tee pommi. Perseen kasvan kuin maa.
on. Täällä on hyvä uija. Lämmitetään toisella. Kyllä, täällä Australiassa, täällä on tosi lämmin. Ei ne huhut oo mitään paska. Joo, welcome to Australia, it's fucking warm. Kattokaa nyt kun aurinko paistaa. Olis joku myy teille Australiaa silloin, että se on aina lämmintä ja aurinkoista. Ihan älkää vittu uskokaa. Aivan vittu. Tervetuloa Suomeen. Onkohan täällä haita? En mä kyllä tiedä. Vitu. Vittu hoi! Vittu hoi! Shark! Hai! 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 Mustia joutseni. Ruma ankan. Joo. Ruma ankan poika. Ei oo enää paniskelijoita tossa nuoremmalla. Ei oo. Vittu on sulla tämmösiä pulloja. Varmaan hyviäkin. On varma. Kyllä mä tuota guuni just. Täällä on nyt kyllä. Mä kyllä tykkään tästä. On $12 4 litraa vinukkaa. Kyllä tällä lähtee. Kun mä vähän semmonen... Oot sä heikko? Mä oon vähän irpanokka. Joo, sen mä oon kyllä huomannut. Mä en juo viinaa. Jaha. Niinku pelkästään alkoholin takia. Tuon mä juon maun takia. Joo. Ivo. Siitä. Siinä on edelleen avioliitto. Mä katsotaan, että on kuunnellut ton biisin. Löytyykö sieltä ilkka? Kato, siellä on heti tuota... Onks se sun? Kolmantena vittu meikän video, kun Despacito kirjoittaa hakuun. Tsekka niin se! Paljon se on katettu? 371,000 kertaa. High quality content. Varniin. Mä oon minut jollakin tavalla. Haluan nauttia jokaisesta hetkestä hitaasti. Et se mitään vammaisempaa ääntä keksi. Baby, me sovitaan yhteen. Mä tykkään kuvata sua. Hyvä. Mä voin tehdä kulkkaa linjaalta. Voitko? Mikä se on? Onko se joku semmonen kortinkeruupeli? Ei. Jaa. Onko tukka hyvin? Ei vielä. Kohta on. Ei oikein meikkämä vielä. Niin pitkä on tuolla. Liian pitkä. Okei. Okay. Mulla väärällä henkilöä sinne. Onks tää joku hyvä peli? Ei, täällä on tästä juoda. Jaa. Oho. Poika. Onko jätkäkin mukana tässä? Niin, mutta kyllähän siinä kaksi täytyy olla. Vai ootko nää nössö? Otto on nössö. Alimmainen kortti on kuningatar. Katsotko tätä? Joo. Oho! Mihin meni kuningatar? Se taikuri Luttinen. Joo. Eli tänne Ville on Espoo. Nimi on Ville. Ja... Tuo on paha lisätä. Aussessa on tullut 50 pari vuotta tässä. Ville on melko australialainen kyllä. Good eye, mate. Joo. Ei muuta kuin moro. Sinua luonnosta mietitään tällä päivältä. Mitä mun pitää sanoa? Tässä on Iina. Iina on hyvä tyyppi. Iina on jee. Iina on auparina täällä Perttissä. Iina on... Se menee sitten silleen videon loppulokeita YouTubeen. Ai kiva. Julkisuutta pitää linkata äidille. Joo. Sano terveisiä äidille. Joo, minä äidille. Tahatko olla telkkarissa? Terkkuja äidille. Mä
Jos mä lähden Terttu äitillä, niin tuleeko se sen jälkeen, kun mä kerron, että se 6-vuotias poika oli ihan hyvä. Niin oli 5-6-vuotias poika, kun se panee pyllyt ja jees. Joo, niin, joo. Laitatko sen terkut ennen vai jälkeen sen kohdassa? Se varmaan tulee sen jälkeen. Okei, no niin. Kui? äiti, katso sitä videoa, jos se tulee terkut sulle. Ei vittu väärä kohta. Mutta onko se äitille sensuroitu versio ja sitten oikea versio? Niin, se on siis sinne äiti. Onko se yhtään naista? Joo, yksi. Vaimo. Se on hyvä, se siivoo aina. Ei vanska. Ei voi. Minä siivoan. Otto siivoo. Mitä? Niin, Otolla on kukin. Joo, joo. Parasta. Kyllä sä saattaa siellä sun kakkajänni pois. Se on kyllä. Ooo. Jymää. Dude. That's the style. Tänään vähän sekoilin taas, kun ton kanssa. Tai just vuosi tolleen samalla jäljellä. Paistettiin vähän munaa pannuun. Nyt täällä on ollut tuon niin paljon materiaalia tältä päivältä, ettei mitään. Sun maine on pilaa. Otto, elää huolittuta. Minä näet sinut hyvää valoa. Ei, mutta jos on tänään joku. Niin sä voit niin oikeesti sä itsekin toteut vaan, kun sä tekäsin, niin käyttökelpoistaa vittu 1.5 minuuttia yhdessä. Älä tekee, että kyllä. Ei ole mikin kohdata vaan sitä, kun mulla on hiljaa, että se silleen, että kumpiko on miettiä, mitä sanoo seuraavaksi, tai pieni tauko, jos on puheessa. Aina kun suu aukeaa, niin sä mä ajattelin sille. Niin, katkos. Mä heitäpä homman volttini. No ei. Mä en usko muuta. Tää on takaperivoltti siellä. Se on joko se on vittu huono yritys, tai sit sä voit vähän ylittää. Pitäisikö heittää? Joo joo. Sanotaan taas vähän pätkää. Ei. Kato, kyllä se tsiikkikin siellä tuli vaan. No, Ilari. Mä, siis se... Nosta kädet ylös, mä en oo mulle... Iina tahtoo kuunnella, ole hiljaa. Ei tää on oikein jees. Ei oo mun, tää on Ilari. Mä hetkäänkään luulin, että tänne kuitenkin vielä Ilari. Tää on Ilari liikkeellä. Tiedätkö kuka esiintyy, tai tekee musiikkia sen nimeltä? Me mentiin aina kauppaan, kun lähtiin vähän varkaisiin. Niin, kaikki varkaisiin, että on enää mistä lennin vittu. Me oltiin vähän ovelia. Me mentiin aina kauppaan ja tuon voisi kyllä ostaa ilman ässää. Ja se olisi joku ottaa, vaikka oikeasti se oli vaan ottaa. Nike Air Max. Ilari poraa nyt Iinaa. Ootohan nyt, kun mä katsotaan porata. Oho, katohan. Herran tähän. Jäi jälki. Ei, mutta sä oot tuolla. Tuossa on lahja. Se on moottori. Tykkäätkö lahjasta? Älä mennä, toi on vaan paskaa. Ei se ole paskaa perin. Arvostaa. Mä olin kertonut noin lyhyillä. Hei, mä en ota kiitosta. Mä heitän ylä viitosta. Noin. Sain kiinni. Huomasin, että koit Ville. Ei, mun piti vetää semmonen ilmalla vaan. Nyt oli kyllä. Oli legendaarinen. Sain kaikilta ylän viitosen, haistakaa pässä. Näytähän. Mä en nyt osaa tota. Mä en vittu tajua. Siis, ai siis sitä. Mä olin helpoin tää periaatteessa. Siis niin vetä. Anna mennä. Jatka. Ootko me... Tahatko olla TV:ssä? Ui. Joo! Mä pilasin sun video. Et pilan. Hyvää päivää YouTube-väki. Mä taidan mennä tonne klubille, niin mä lopetan tän kuvaamisen. Hyvää yötä ja kiitos, kun katsoit video. Hei hei. Iina, voitko sanoa, että tilaa kanava? Hei, tilaa kanava. Joo, vitu jees kanava, jees. Yes. Joo, tosissaan me lähdetään nyt baariin, niin kiitos, kun katsoit videon. Aivan hirveän hyvää iltaa teille kaikille ja tilatkaa kanava tosta ilman muuta, niin tulee samanlaista settiä jatkossakin ja kattokaa meikä petiä. Ai, helvetin hyvä. Joo, ei muuta kuin hyvää illan jatkoa ja katso, juu. Moi. Mä oon menossa Perttiin bubiin. Kuka tää on? Tää on Iina. Otto, missä vitu sä Otto on tuolla?
Homo! Niinko, punainen perkele tomaatti. Homo! Onks mäkin? Haista vittu!